Lähdekirjaston peruskorjaus on valmistunut kesällä 2021. Ensimmäisen ja toisen pohjakerroksen välipohjat avattiin niin, että aikaisemmin yliopiston kirjaston kirjavarastoina olevat tilat otettiin asiakaskäyttöön. Nyt kirjastokokoelmat on siirretty uuteen kokoelmakeskukseen kaupungin ulkopuolelle, ja kirjoja voi tilata sieltä vuorokauden varoitusajalla. Uudet kirjaston asiakaspalvelutilat tuovat runsaasti tilaa oleskeluun ja viihtymiseen sekä työntekoon. Kirjastorakennus Lähteeseen sijoittuvat yliopiston avoimen tiedon keskuksen kirjasto, museo ja avoimen tieteen palvelut, yliopiston digipalvelut sekä opiskelijoiden hyvinvointipalvelut Student Life. Opiskelijoille on myös oma lounge-tila nimeltään Alkulähde. Rakennuksessa toimivat myös kahvila Tiede ja ravintola Taide, jotka palvelevat kaikkia talossa vierailevia. Ensimmäiseen kerrokseen valmistui yliopiston Tiedettä kaikille -toiminnalle oma näyttely- ja tapahtumatila Tietoniekka sekä tiede- ja taidekasvatustila Taitoniekka, jossa muun muassa lasten ja nuorten yliopisto järjestää toimintaansa. Lähden nimi valikoitui kirjastolle nimikilpailun myötä. Ehdotuksia tuli todella paljon. Lähden nimen katsottiin ikään kuin kutsuvan tiedon lähteille. Lähdettä pidettiin myös erittäin kauniina sanana suomen kielessä. Yliopistolla on kolme tehtävää, on tutkimus ja opetus ja yhteiskunnallinen vuorovaikutus. Ja tämä yhteiskunnallinen vuorovaikutus oli meillä tässä hyvin vahvasti mielessä, kun asetettiin tavoitteita tämän lähderakennuksen suunnittelulle. Erilaisille yleisöille yliopiston toiminnan avaaminen on tässä rakennuksessa myös se keskeinen toiminta. Opiskelijoiden näkökulmasta tämä uusi lähdehän on heille suoranainen koti. Tämähän on tämän Jyväskylän yliopiston kampuksen sydän, missä opiskelijat voi viettää periaatteessa kaiken aikansa. Täällä on erilaisia tiloja, täällä on hyvin monimuotoiset mahdollisuudet viettää aikaa ja opiskella. Ja sen kyllä näkee. Tämä on täynnä opiskelijoita. No yhdessä Suomen yliopistokiinteistöjen kanssa lähdettiin miettimään, että miten tämmöinen 1970-luvun rakennus peruskorjataan, joka vaatii hyvin monenlaista uutta tekniikkaa. Eli lähinnä käytännössä koko talotekniikan uusimisen, jotta se saadaan palvelemaan tämän hetken tarpeita ja tulevaisuudenkin tarpeita. Tämän uudistetun lähteen tilat kyllä vastaa nyt myös meidän työntekijöiden vaatimuksia. Meillä on uudistetut asiakaspalvelutilat, jotka on saatu pienillä remonteilla ihan täysin toimiviksi. Ja työskentelyolosuhteita meillä on erinomaiset. Mä tykkään itse noista pehmeistä tuoleista tuolla reunassa, tai sitten nämä neukkarit. Näissä on tosi rauhallinen tehdä töitä. Mun mielestä nämä lähteen uudistetut tilat on ollut monipuoliset ja täällä on sopivasti ollut sitä vanhaa ja myöskin aika paljon uutta. Näistä on tullut paljon käytännöllisemmät ja aika hyvin opiskelukäyttöön sopivat.